Joo, tässä taas. Tässä oli pikkuuutinen siitä, että iranilaisdiplomaatille Ranskassa niin tuli vähän kakkua, noin 20 vuotta pommi-iskun suunnittelusta, että ei nyt ihan pieni määrä sinänsä, että tässä olisi ollut, että hän olisi Iranin maanpakolaisopposition tilaisuuteen olisi ollut pommi menossa sinänsä, että mutta Ranska, Saksa ja Belgian tiedustelu sai kiinni asiasta ja paljasti tilanteen. Eli diplomaatti oli Itävallassa, mutta pidätettiin matkalla Saksaa, jossa diplomaattista koskemattomuutta ei ollut ja luovutettiin Belgiaa sinänsä. Että joo, mukava tilanne vai mitänsä. Eli viralliset valtion virkamiehet osallistuu terrorismiin. Joo, no onneksi saatiin kiinni sinänsä. Tähän on aika, no, normaalia sinänsä diktatuureilta nykypäivänä. Ne haluaa pitää ulkomaillakin olevan opposition kurissa. Yleensä ne kai vähän koittaa rajoittaa tätä, riippuu vähän missä maassa on, mutta joissain tapauksissa ne haluaa niin kuin kai selvää viestiä lähettää tai kokee, että joku on uhkana ja päättää tehdä tällaisia toimenpiteitä. Ja tässä on aika mielenkiintoista sinänsä nyt, mitä Eurooppa lähtee tekemään tässä vaiheessa, Euroopan unioni. Ne tuntuu kovasti haluavan sitä uutta ydinidiiliä Iranin kanssa, kai taloudelliset ja muut sotkut haluaa, koska no, se sotku, mikä tulisi kumminkin päin, niin tulisi Euroopan syliin sinänsä. Euroopassa on edelleen tämä ihmeellinen ajatus edelleen voimassa, että hei, tehdään taloudellisia suhteita, niin ne ehkä sitten käy meidän kimppuun tai aiheuta ongelmia. No, se on toiminut hyvin vuosikymmenten aikana Kiinan ja Venäjän suhteen, vai mitä? Tosi sanoen ei juurikaan. Mutta tässä on tämä nykyinen tilanne, joka on tällä hetkellä. Ja Iranillähän tämä tilanne on nyt vähän ikävä sinänsä, että sen pelottelu ja no, ulkomaanseikkailut ei oikein nyt toimi kunnolla, koska niitä häiritään koko ajan. No, sinänsä hyvä juttu. No, tässähän on pidemmän aikaa ollut, niin kuin sanoin, Iran haluaa olla se suurvalta. Ja mainittakoon, että iso osa väestöstä edelleen haluaa tätä. Tämä on sinänsä aika normaalia sinänsä entisille ja, no, ja nousevillekin suurvalloille sinänsä, että ne haluaa olla mahtavia sinänsä. Ja varsinkin tällaiselle diktatuurille, sillä on vuosikymmeniä ja sukupolven aikaa sanoa, että me ollaan upeita ja tällaisia, meillä on, tämä on meidän kohtalomme ja niin päin pois, tai tehtävä Jumalalta ja niin päin pois. Ja sehän on tietenkin tuonut melkoisen ongelman ja nyt Iranille sinänsä, koska sen talous on näiden pakotteiden johdosta helvetin tiukalla, suoraan sanottuna. Niin sillä ei ole rahaa kaikkiin näihin sotiin. Tai kyllä se voi laittaa rahaa, mutta sitten se on pois omasta kotirintamalta ja väestö käy vähän levottomaksi sinänsä. Joten resurssien saaminen ulkomaille on alkaa käydä vähän vaikeaa, koska sen täytyy varmistaa se kotirintama. Samalla on tietynlaisia myös uhkailu ja kiristys ja lahjonta sinänsä on vähän kärsinyt tässä asiassa. Sehän oli kun se pääuhkailija, se vallankumouskaartin komentaja sai silloin päälle vuosi sitten ne amerikkalaisten rakettiisku itseensä, niin poistui tästä tapauksessa enkelikuoroon tai jonnekin muualle, jos se riippuu kai mihin uskontoon uskot tai minkälaisen tuomion katsot, että hän sai. No, se onkin sitten toinen asia. Mutta tämä on se ongelma. Se on menettänyt rahan ja uhkailun. Joten se ei ole enää niin voimakas ulkomailla kuin on tällä hetkellä. Mutta se haluaisi nytten Iranin hallinto sitä, että tämä pakotteet ja muut purettaisiin. Mutta sillä on aikamoinen kasa esteitä. Mä puhuin jo aiemmin siitä, että Israel on aika suoraan kai sanonut, tai epäsuorasti sanonut suoraan amerikkalaisille, että uudelle hallinnolle, jos teet sopimuksen, me hyökätään Iraniin. Ja onko Israelin uhkaus todellinen? Kyllä se voi itse asiassa olla. Ainakin miettisin kahdesti tässä vaiheessa sinänsä. Eli tämä Iranin tilanne on aikamoinen räjähdysherkkä. Ja me nähdään niin kuin joidenkin mukaan että tässä tämän vuoden aikana, että mihin se menee se tilanne. Se hallinto on jo muutenkin pulassa, että haluatko se niin kuin kunnolla lähteä sinänsä. Tai katsoa, että nyt sillä on ainoa ikkuna saada jotain aikaan ennen kuin homma alkaa luhistua. Pelottavaa sinänsä. Mutta eikä se ajattele, että aiheuttaa niin paljon tuhoa, että muut luhistuu nopeammin kuin minä. Ja sitten mä oon suurvalta, koska muut on heikompia kuin minä tällä alueella. En tiedä.
aika hurja veto sinänsä. Ja tämä tilanne tulee heijastumaan sitten muuallekin. Ja tämä on sinänsä pelottavaa, jos se uusi sopimus tehdä. En tiedä, hyökkääkö Israel siinä tapauksessa. Mutta se, että sitten sillä olisi ulkomaan seikkailuihin lisää rahaa. Ja miettikää, niin ne diplomaatit Euroopassa syyllistyy pommi-iskun suunnitteluun. Jos olisi saattanut jo tehdäkin tämän. Miettii sitä hetki. Diplomaatti Iranista suunnitteli pommi-iskua maan oppositio, siis maanpaossa olevaa oppositiota vastaan toisessa maassa. Eli aika raju. Ja tämä saattaa jatkua sitten, jos Iranin asema vahvistuu. Tai no, kyllä se varmaan yrittää vieläkin. Mutta katsotaan, minkälainen sotku tästäkin tulee. Tässä kaikki. Jatko.